Hyvää yötä myrskyn isä, äiti ja siskot. Hyvää yötä iso äiti. Nyt se tuommoista ollaan rakastu. Et sä taas mitään tajuu. Ei niin kuin mä vastasin, että mä en rakkausjutut on semmoisia, joita lapset alkaa ajatella vasta kun ne on 12. Tuleeko susta punkkari? Miten niin? Pitää maksaa 2 markkaa, jotta saa tällaisen kuitin, jolla pääsee tosta portista sisään turvallisesti vartiokoiran ohi. Hei pikkusisko, mehän ollaan nykyään kavereita. Minä ronkku meni. En mä tiedä. Oliko se tulos meille? Oli, mut sillä ei ollut rahaa, jolla se olisi saanut tällaisen kuitin, jolla pääsee tästä portista sisään. Tajutko mitä sä oot tehnyt? Mä oon tehnyt mun portinvartijan työn. Sä oot tuhannut mun elämän! Kenen täällä vastuuntuntoa? Eikäks me koirat koulutaan tappaan ihmisiä, sit kun ei tarvitse tappaa, niin tapetaan koirat? Hei sisko, sähän puhut. Mun nimi on Minttu. No kuule Minttu. Se punkkareiden mielenosoitus on vihdoin. Haluaisit sä lähteä sinne mun kanssa? Miten niin myrsky pelasti sut? Voitaisko me alkaa olemaan taas yhdessä? Eikö sua hävetä liikkua tämmöisen naapurityön kanssa? Jos sä oikeesti tykkäät musta, sä tuut hakee mut meiltä. Sovittu. Moi pikkusisko. Ja kunniaa sankarikoira. 2 markkaa, kiitos. Ai miten niin? Pitää maksaa 2 markkaa, jotta saat tällaisen kuitin, jolla pääsee tosta portista sisään turvallisesti vartiokoiran ohi. Hei pikkusisko, mehän ollaan nykyään kavereita. Anteeksi, minä olen kyllä portinvartija. 2 markkaa, kiitos. Mä en oo nyt yhtään leikkituulolla. Jos mä haluan mennä portista sisään, niin mä en mee! Minne romppu meni?